Morjens kaikki kuuntelijat ja katselijat. Tervetuloa FutuCastiin. Mun nimi on Isak Rautio ja mä oon teidän juontaja tänään. Tämä jakso on tuotettu kaupallisessa yhteistyössä Taalerin kanssa. Kiitos Taaleri. Ollaan tehty ennenkin jaksoja heidän kanssaan. Menkää katsoa nekin jaksot. Puhutaan paljon sähkömarkkinoista ja uusiutuvista energia-aloista ja näin. Muistakaa myös tilata kanava, jos tykkäät jaksosta. Muistakaa kommentoida, jos te jakso herättää teidän ajatuksia. Ja varmasti herättää. Ja muistakaa arvostella meidät Spotifyssa ja muissa podcast-alustoissa. All right. Mennään jaksoon. Tervetuloa tämän jakson vieraat Aleksi Nordlund. Kiitos. Ja Ville Rimali. Kiitos. Molemmat Taalerilta. Yes. Te olette molemmat Taalerilla. Mitä te teette siellä? No, jos mä aloitan, eli mä vastaan niin kuin sähkön myynnistä ja siihen liittyvistä asioista. Eli kun tehdään uusiutuvaa energiaa, se tuottaa sähköä ja se sähkö pitää saada markkinoille myytyä, niin sen asian kanssa painiskelen. Joo, no mä oon sitten taas laajentamassa vähän Taalerin investointiportfolioa. Taalerin energia on tehnyt paljon tuuleen ja aurinkoa ja nyt sitten on laajennettu akku energiavarastoihin ja tämä on sitten mun tehtävä katsoa niitä sijoituskohteita energiavarastoissa. Yes. Aleksi, sä myyt sähköä, mutta sähköhän on näkymättömiä fotoneja, tai mitä muuta se onkaan. Mä tiedän oikeastaan, nukuin mä fyssän tunneilla, mutta jotain tuommoista näkymätöntä. Miten sitä myydään? No kyllä sähköä myydään. Sanotaan, että kyllä sen tunti, jos laittaa sormet sinne töpseliin, älkää laittako sitä. Tämä on niin kuin disclaimer, älä tee kotona, mutta kyllä sen tuntee. Sähköä, siis se on hyödyke, jota myydään markkinoille, ja sitten sitä voidaan tehdä kahdenvälisillä kaupoilla. Että vähän samalla tavalla, että kun loppukuluttaja itse ostaa kotia sähköä joltain sähkömyyjältä, niin me voidaan myydä sähkön tuotteena sähköä jollekin sähköjälleenmyyjälle tai sitten monesti ne on isoja teollisuusyrityksiä, jotka sitten ostaa niin kuin iso lava kaupalla se sähkö, niin me tehdään heidän kanssa isompia sopimuksia. Mä sanoin äsken fotoneja siihen, mä en tiedä, onko se totta. No se ei ole fotone, fotoneja vähän juttu, se on fysiikka, ydinfysiikkaa, se on vähän kyllä. Mitä sähkö siis oikeasti loppujen lopuksi on? Sähkö? Niin. Se on yläasteen fyssan kirjassa oli, että se on elektronien liikettä johtimessa, mutta sitten se, kun meni Jotaniemeen, niin sanoi, että ei se ole väärin, että ei se ole niin. Että mä en ole vielä ihan varma, että mitä se on. Tietääks kukaan? Paljon sillä saa hyviä asioita aikaiseksi, että sitä kun kokeilee sähkökatkon aikana elämistä, niin huomaa, että se alkaa olla aika tärkeä osa meidän elämää. Jep, siis se on tosi tärkeä osa meidän elämää. Ja se on jotenkin niin kuin korostetusti ollut viime vuosina ehkä. Tai me ollaan niin kuin herätty siihen todellisuuteen näihin asioihin, minkä kanssa sä oot työskennellyt. Sähköpörssi ja sähkön hinnat. Ja ei silleen, että sähkön hinnat olisi ihan täysin tuntematon asia ennestään. Mutta kuitenkin me eletään vähän niin kuin uudessa ajassa, josta viime talvi oli ehkä hyvä esimerkki. Jolla. Monet muistaa. Haluatteko käydä läpi, että mitä viime talvena kävi? Mitä viime talvena tapahtui? Joo, viime talvi oli hyvin poikkeuksellinen. Jos ottaisiin ehkä vähän taustaa niin kuin aikaisemmin, että niin kuin 30 vuotta sitten sähkömarkkinaa ei ollut, vaan se oli reguloitu. Eli hinta on toi, ota tai jätä. Että ei ollut mitään kilpailua, ei voinut valita myyjää, vaan sulla oli se paikallinen myyjä aina. Sitten vapautui sähkömarkkinat, jonka jälkeen tuli se mahdollisuus, että voin ostaa tuolta tai tuolta. Mutta sitten sähkömarkkinat vapautui ja nyt sitten sähkön hinta muodostuu pörssissä. Eli katsotaan aina, missä on niin kuin tuotantoa ja sitten on kulutusta ja niiden kautta muodostuu se sähkön hinta. Ja mikä viime koko vuosi ja edellis koko talvi, niin hyvin poikkeuksellista on tietenkin tämä, mitä Venäjän hyökkäys Ukrainaan ja sitä ennen, mitä tapahtuu. Eli ne Putinhan rupesi pelaamaan energiasotaa, eli rupesi kiristämään Euroopalta niin kuin energiaa, ettei saatu tarpeeksi kaasua Eurooppaan, joka rupesi vaikuttaa siihen, että yhtäkkiä sitä polttoainetta, millä tehdään Euroopassa paljon sähköä, niin sitä polttoainetta enää ollutkaan varastoissa talvea varten, koska talvella pitää lämmittää taloja kaasulla, pitää tuottaa sähköä kaasulla, ja sitä kaasua ei ollutkaan varastoissa. Ja se aiheutti, että sähkön, ensin se kaasun hinta nousee ja sitä kautta sähkön hinta nousee. Mm. Siitä on vähemmän, ihmiset tarvitsee sitä yhtä paljon tai ehkä jopa enemmänkin, hinta nousee. Aika riisikyttöiksi vaan. Kyllä. Mitä sitten Suomi verrattuna moneen muuhun Euroopan maahan, tai mitä Euroopassa laajemmin tapahtuu? Minkälaisessa asemassa eri maat Euroopassa oli? Ei tarvitse käydä jokaista maata yksinkertaisesti läpi. No siinä oli varmaan tavallaan, miksi nähtiin siellä sähkömarkkinoillakin se iso hintapiikki, niin se just tuli sieltä kaasumarkkinalta läpi, koska sitä polttoainetta ei ollut saatavilla. Ja on hyvä muistaa, että kaasumarkkina ja sähkömarkkina Euroopassa on suunnilleen yhtä suuret markkinat. Ja sodan aiheuttama häiriö kaasumarkkinalla sotki myös sähkömarkkinan. Ja tavallaan miksi se sähkömarkkina ei pystynyt
balansoimaan itseään takaisin niin kuin järkevälle tasolle. Johtuu siitä, että se sota tuli niin yhtäkkiä ensinnäkin ja valtava vaikutus sit sinne kaasumarkkinaan ja sitä kautta sähkömarkkinaan yhtäkkiä. Ja tyypillisesti ihan sähkömarkkina tämmöisessä tilanteessa sitten sinne tulee uutta tuotantoa, mikä balansoi tämän tilanteen. Ja yleensä se kaasuvoima, kaasulla tuotettu sähkö on se nopein teknologia rakentaa, mutta sitä ei ollut järkeä rakentaa, koska sitä kaasua ei ollut. Eli sitten sä rakentaisit laitoksen, mikä ei pysty ajamaan. Sen jälkeen tuulta ja aurinkoa tietenkin koko ajan rakennetaan Euroopassa niin paljon kuin pystytään, mutta sitäkään ei pysty rajattomasti nopeasti tekemään, koska siinä on sitten nämä luvitukset aika pitkiä prosesseja. Niin ajauduttiin vähän semmoiseen tilanteeseen, missä normaalisti markkina korjaisi tilanteen, se olisi investointisignaali, tulisi uusia investointeja ja markkina palautuu hyvin nopeasti siitä, mutta nyt kun se yksi teknologia, kaasuvoima, niin sitä ei pystytty rakentamaan polttoainepulan takia, niin se johti siihen, että se oli ehkä vähän isompi se vaikutus kuin tyypillisessä markkinahäiriössä. No, ehkä tuohon vielä lisäisin semmoisen, kysyit niin kuin eri maista ja eri alueista, että Keski-Eurooppa on hyvin, hyvin riippuvainen niin kuin maakaasusta sähkön tuotannossa. Eli se on niin kuin merkittävä osa, mutta Pohjoismaissa se on niin kuin hyvin pieni osa. Eli fossiiliset polttoaineet, niin me käytetään niitä Pohjoismaissa hyvin vähän. Eli sitä kautta me ollaan se vihreä siirtymä niin kuin sähkön tuotannon osalta. Sitä on tehty jo paljon, se iso osa on tehty jo verrattuna Keski-Eurooppaan. Mutta se, mitä tapahtuu, on se, että koska sähköverkot ja sähköjärjestelmä on niin kuin koko Euroopan laajuinen, koska siellä Keski-Euroopassa oli pulaa kaasusta ja sitä kautta pulaa sähköstä, niin se hinta myös tuli sitten tänne Pohjoismaihin. Ja siitäkin on tietenkin ollut paljon keskustelua, että pitäisikö laittaa rajayhteydet poikki, että nyt kärsittiin viime talvena Saksan korkeista sähkön hinnoista ja sehän pitää kyllä paikkaansa, että Saksassa energiapolitiikan seurauksia näkyy Suomessa viime talvena, mutta olisi hyvä ottaa se pitempi aikajänne sitten tarkasteluun, että jos meillä on puolen vuoden häiriö ja sitä ennen 10 vuotta ollaan saatu esimerkiksi Norjasta halpaa vesivoimasähköä ja hyödytty Saksan rakentamasta aurinkovoimalasta voimasta jo 10 vuotta sitten, niin kyllä niin keskimäärin tämä, että maat on yhdistetty toisiinsa, niin se on kyllä kaikkien etu. Ja se, että jos niitä piuhoja aletaan katkomaan maiden välillä, niin siinä ollaan kyllä turmion tiellä. Oli puhetta viime talvena, että markkinat olisi jollain tavalla mennyt rikki. Käytettiin siihen ihan sanaa rikki, että markkinoissa olisi joku häiriö, jatkuva häiriö. Ihan eka kommentti vaan siitä. Mitä mieltä te olette siitä väitteestä? Ja sitten ehkä tokaksi, niin ei liikaa ennakointia ja vastausta, mutta oliko jotain, niin kuin, jos ei markkinat ollut itse rikki, niin oliko niissä jotain, joka edes oli vanhentunutta? Tai jotain niin kuin regulaatio, jotain muuta vastaavaa, joka ei toiminut tässä uudessa maailmassa? Voitte vastata. Joo, jos niin kuin ajatellaan niin kuin markkinoiden toimivuutta ja sen, niin kuin, onko rikki vai ei, niin markkina toimi mun mielestä just niin kuin sen pitääkin. On kysyntä, on tarjonta. Iso osa tarjonnasta katosi, eli se kaasutarjonta hävisi sieltä kaasulla tehdyn sähkön tarjonta, ja se korvattiin jollakin. Ja se, että se saadaan markkinoille, niin sen hinta on vaan kovempi, joka nostaa hintaa. Se on ihan kysynnän tarjonnan tämmöinen perinteinen tasapaino. Et markkina kyllä toimi. Toki siitä, jos ajattelee, mitä ne implikaatiot siinä on, että et kyllä se vaikuttaa merkittävästi sinne niin kuin loppukuluttajiin. Et hinta on kova. Totta kai, kun me kaikki käytetään kotona sähköä, niin se vaikutus on niin kuin yhteiskuntaisesti merkittävä. Mutta markkinat toimii mun mielestä ihan niin kuin niiden pitääkin, että markkinassa sinänsä ei ole mitään vikaa. Se, mitä niin kuin tämä tapahtui, oli täysin yllättävä. Aika harva pystyi ennakoimaan, että yhtäkkiä Venäjältä ei tule enää kaasua Eurooppaan, joka on se niin kuin merkittävä polttoaine, jolla tehdään sähköä. Se tuli niin yllättäen, että me ei pystytty niin kuin varautumaan ja mukautumaan siihen. Ja nythän EUlla on tavoitteet ja lähes joka maalla on tavoitteet, että nyt pitää päästä pois venäläisestä fossiilisesta energiasta. Ja nyt me ruvetaan tekemään sitä muutosta, mutta se vaatii aikaa, niin kuin Ville sanoi. Ja se on tavallaan hyvä kysymys, että pitääkö olettaa edes, että markkinat toimii täydellisesti sotatilanteessa. Että kyllähän se on niin kuin, alkaa olemaan semmoinen perustelu, että jos se markkina ei toimisi lyhyen aikaa sotatilassa, niin se on jossain määrin hyväksyttävää. Mutta se, että
tavallaan kyllähän se markkina toimi. Se oli enemmän siitä, että ehkä aikaisemmin ei ole tehty systemaattista energiapolitiikkaa ympäri Eurooppaa ja varauduttu tämmöiseen riskiin. Ja sitten toinen, että se oli niin yhtäkkinen se muutos. Niin siis ehkä moni käyttää sitä tavallaan tämmöisenä niin kuin proksina sanoakseen, että ongelma on kysyntä- tai tarjontapuolella, mikä ei kuitenkaan ole sama asia kuin, että markkinat olisi rikki, eikö vaan? Tässähän tuli tarjontaongelma. Juurikin näin, juurikin näin. Niin. Ja se, että tavallaan heräsi tietenkin silloin, kun ihan ymmärrettävästi ihmisillä on hätä, että miten saada sähkölaskunsa maksettuun, niin silloin aletaan niin kuin miettimään kaikkia vaihtoehtoja ja tuli paljon keskustelua siitä, että tämä olisi jotenkin poikkeuksellinen tämä sähkön hinnoittelumalli, koska siellä puhutaan tämmöisestä merit order -käsitteestä, missä kaikki voimalaitokset laitetaan tarjouksien mukaan järjestykseen tai riviin, mutta ihan sama toteutuu kaikilla luonnonvaramarkkinoilla, jossa ostat kaupasta banaaneja, siellä on ihan sama hinnoittelulogiikka, että se on niinkö, se ei ole mikään keinotekoinen sääntö, vaan se on ihan luonnonlaki, että miten hyödykkeestä, mitä ei pysty varastoimaan, niin miten se hinnoitellaan. Eli siihen ei ole käytännössä vaihtoehtoja kuin muuta kuin sit se, että suljettaisiin markkinat kokonaan ja mennään 20 vuotta historiassa takaperin ja ostetaan sitten monopolista. Mitä sitten tämmöisessä tilanteessa, mitä te tekisitte? Sä huomautit siitä, Aleksi, että jos hinnat nousee liikaa, niin sehän on ihmisillä aika tukala tilanne, totta kai. Ja siitä varmaan ihmiset vähän purki silleen, että markkinat on rikkiä, jos ihmiset sitä tarkoitti, en tiedä. Mutta sitten toisaalta toimivat markkinat, jotka osoittaa jonkun signaalin, markkinoilla tapahtuvan signaalin korkeilla hinnoilla, niin se on myös tosi tärkeä viesti markkinoilta, että nyt tapahtuu jotain. Mikä on näiden balanssi? Mikä sen pitäisi olla, jos nyt käytetään vaikeisin viime talvea esimerkkinä? Tai onko tämä liian lyhytnäköinen kysymys? Pitäisikö mä ajatella vielä pitkänäköisemmin katsoa, että mikä... ehkä mä oon kysynyt jo tarpeeksi pohjastaan. No ehkä jos mä aloitan ja vielä jatkaisin. Mä niin mietin ehkä siltä näkökulmalta, että jos ottaa ensin relaatio vähän muihin markkinoihin. Että otetaan IT-kupla 90-luvulla. Pörssiosakkeet niin kuin tykitti taivaisiin ja sitten meni hetki ja sitten romahti ja sen jälkeen moni ihminen menetti paljon rahaa esimerkiksi. Ja tämä on vähän sama juttu, että sähkömarkkinoilla tapahtui jotakin, mikä oli niin kuin hyvin ennalta arvaamatonta ja se reagoi tosi voimakkaasti. Ja ehkä niin kuin markkinan toimivuuteen, niin nythän hintataso ja markkinahintataso on niin kuin laskenut hyvin merkittävästi, joka on niin kuin muuttanut niin kuin selkeästi todiste siitä, että se markkina toimii. Että nyt se paniikki on sieltä saatu pois. Nyt markkina taas niin kuin alkaa, hintataso tulee niin kuin normaalimmalle, vanhemmalle tasolle tai aikaisemmalle tasolle, mitä on ennen ollut. Että sinänsä markkina toimii. Sitten jos ajatellaan, että mitä tahansa uusiuttaa, siis tehdään investointia markkinoilla, niin markkinahintahan on se niin kuin signaali, että kannattaako tehdä investointia vai ei. Ja sitä kautta niin kuin on hyvin tärkeää, että meillä on se markkinasignaali koko ajan, joka kertoo, että onko järkevää tehdä investointia vai ei. Et aika harva yhtiö tekee investointia, jos vaan ajatellaan, että se on niin kuin vaan rahakaivo, mistä ei saa mitään tuottoa. Et kyllähän se niin kuin markkina pitää olla olemassa, jos me halutaan, että tulee niin markkinaehtoisia investointeja. Sinänsä markkina on niin kuin äärettömän tehokas. Koska aina markkina kun toimii, niin se aina etsii sen, että kuka pystyy tuomaan sen edullisimman ja tehokkaamman investoinnin, niin se toteutuu. Niin, eikä silleen, että joku sanoo, että teet toi investointi tai teet toi investointi, jolloin se ei niin kuin olekaan se kustannustehokkain, taloudellisesti kaikkein paras vaihtoehto. Tämä voisi alleviivata silleen, siis ihan vain niin rautalangasta vääntää, että jos energiahinta on korkea, etenkin jonkun tietyn tuotantomuodon hinta on korkea, niin kuluttaja saattaa katsoa tätä kauhistelleen, että siis miten mä pärjään. Monelle investoijalle se on signaali, että ahaa, me rakennetaan lisää näitä. Joo, ja silloinhan se hinta palautuu sen jälkeen. Niin. Mutta vielä jos palaa siihen viime talven kriisiin, niin siinä on tavallaan vaihtoehtoja on kaksi. Puuttua markkinaan tai sitten tukea kuluttajia muulla tavalla. Ja siihen markkinaan puuttuminen, niin siinähän kynnys täytyy olla valtavan korkea ja lähtökohtaisesti ihan siihen ei pidä puuttua, koska se häiritsee kaikkia investointisignaaleja ja vie niin kuin luottamuksen markkinapelureilta
kokonaan. Se, että nyt oli niin poikkeuksellinen tilanne ja sotatilanne, niin se, että mikä olisi ehkä ollut se ehkä niin kuin lähimpänä hyväksyttävä tapa, olisi ollut jotenkin suojella se sähkömarkkina sieltä kaasumarkkinasokilta, että olisi saatu toinen markkina pidettyä vähän matalampi hintaisena. Sen suuntaisia toimia Portugali ja Espanja teki, mutta sitten tulee se haaste, että EU-laajuisesti tehdä tämmöinen toimenpide heiluttamatta sitä luottamusta todella nopealla aikataululla, niin riskit alkaa olla aika suuret, että mennään pieleen siinä. Ja sitten tavallaan se toinen vaihtoehto, että tuetaan niitä ohi markkinan tai markkinan jälkeen kuluttajia, niin siinä tuli vähän semmoinen kilpajuoksuasetelma viime talvena, että kuka tukee nyt sitten eniten, ja sittenhän siinä on vähän se seuraus, että jos sä tuet sitä kotitaloutta vaikka Puolassa, niin sähkön kulutus koko Euroopassa kasvaa ja kaasun kulutus koko Euroopassa kasvaa, niin se, että jos kaikkia maita ei tueta yhtä paljon, niin siinä voi tulla vähän semmoinen asetelma, että yhtä maata tuetaan ja sitten itse asiassa hinta siellä maassa, missä ei tuetakaan, niin nousee entisestään. Mm. Niin siinä olisi ehkä ollut vielä parempi, että olisi päästy yhteisymmärrykseen niin kuin koko EU laajuisesti, että kuinka paljon kotitalouksia esimerkiksi tuetaan tämän yhden kriisin yli. Just okei, koska silloin, joo, sano vaan itse asiassa. Joo, itse asiassa mietin myös niin kuin siltä kannalta, että tärkeintähän on se, että valot palaa, että markkina toimii ja sähköä tulee ja se on niin kuin kysyntä ja tarjontaa tasapainossa, että meillä on tarpeeksi sitä tuotantoa. Niin yksi hyvä niin kuin musta tärkeä asia muistaa, että sillä hinnalla on myös niin kuin tiettyjä vaikutuksia, että se signaalia se ohjaa. Esimerkiksi jos miettii mua yksilönä, mulla on oma kotitalo, mulla on sähkösauna, niin kyllä mä katoin viime talvena, että nyt on kalliit tunnit, mä en käytä, jolloin just silloin, kun on pula sähköstä, niin mä teen ainakin valinnan, että mä käytän vähemmän sähköä, jolloin sähkö jää muuhun käyttöön, että sitä on niin kuin riittävästi. Että sitäkin niin kuin omalla tavallaan tärkeää muistaa, että siinä sähköllä niin, ja sillä hinnalla silloin vaikutusta. Ja se on niin kuin osa tätä sähkömarkkinaa. Et kun on kova hinta, niin totta kai tuotantoon se vaikuttaa, mutta tärkeää on myös, että sen kulutukseen vaikutetaan. Ja sillä pidetään se tasapaino koko ajan yllä. Mm. Joo, ja se oli mun mielestä ehkä se, mikä arvioitiin viime talvena kaikista eniten pieleen, kun tämä shokki alkoi, niin ajateltiin, että ei se kulutus jousta, koska se kulutus ei ole tähänkään asti joustanut. Mutta yllättäen se kulutus joustikin sitten aika paljon, koska kun hinta nousee tarpeeksi kovasti, niin sitä 10% Euroopan sähkön kulutuksesta suunnilleen hävisi, mikä lievensi sen shokin vaikutusta sitten loppujen lopuksi, että siinäkin on taas niinkö hyvä esimerkki, että markkina itse asiassa toimii, että sieltä tuli ihan joustoa. Se on silleen ihan helppo ymmärtää, jos miettii, kuinka törsäävästi moni käyttää sähköä, ikään kuin se olisi todellista, vaan että se niin kuin vaan virtaa paikoissa, mitä ei kukaan käytä, pitää lampuja päällä. No lamput nyt ei ole välttämättä niin iso energiasyöppää, mutta kuitenkin ihmiset ei ole oikeastaan pitänyt sitä semmoisena niin kuin oikeana asiana. Mutta toisaalta, kolikon toisella puolella on ihmiset, jotka joutuu tinkimään asioista, jotka oikeasti niin kuin radikaalisti vaikuttaa heidän elintasonsa. Mä koitan olla kysymyttä tätä liian moralisoivasti, että tähän voi vastata niin kuin älykkäästi. Miten me voidaan, nythän siis energian hinnat on tosi matalia Suomessa. Me voidaan ehkä vähän puhua siitä, että miksi näin on just nytten. Mutta se, että tämän uuden maailman yksi ominaispiirre on se, että hinnat vaihtelee tosi paljon. Niin miltä tämä todellisuus teidän mielestä tulee näyttämään tulevaisuudessa? Tuleeko markkina ole täysin ennalta arvaamaton ja semmoinen, missä joudutaan niin kuin ajoittain tinkimään elintasosta ja joskus sitä on jo liikaa? No, ensinnäkin ehkä tähän, niin kuin, miltä näyttää tällä hetkellä, niin nythän näyttää taas aika hyvältä. Tosi. Ja että sähkön hinnat on palautunut sille niin kuin ennen kriisiä olevalle tasolle lähestulkoon. Ja nyt näyttää, että ensin spekuloitiin sitä riippuen, että kuinka paljon niitä Saksan kaasuvarastoja saadaan täytettyä viime talveksi ja nyt sitten tulevaksi talveksi, että miltä tämä talvi näyttää, niin nyt näyttää erittäin hyvältä, että tavallaan sitä kaasua jäi paljon varastoon ja ihmiset säästi kulutuksessa. Ja nyt ollaan taas sitten niin kuin joka ikinen vuosi, kun mennään eteenpäin, niin meillä on uusiutuvaa energiaa enemmän siellä järjestelmässä, mikä on sitä halvinta sähköä. Tuulta, aurinkoa. Tuulta ja aurinkoa. Joo.
ja vesivoimaa, mutta sitä on vaikea rakentaa lisää. Ja toki meidän tapauksessa Olkiluoto kolmosen käynnistyminen vaikuttaa merkittävästi myös siihen, että hinnat ei pääse nousemaan niin korkealle. Se päivä koitti viimein. Joo, se päivä koitti, että kansa torille. Mitäs mä oikein? Länsimetrokin ehti valmistua paljon aikaisemmin. Mutta. Kyllähän tämä nyt näyttää siltä, että se viime talvinen kriisi toivon mukaan jää yhden talven mittaiseksi. Ja sitä kautta ihan ymmärrettävästi se on ollut kova paikka ne sähkölaskut viime talvena ja onneksi siihen saatiin sitten valtion kautta tukia myös ja ne oli varsin pääosin hyvin kohdennettu ja sinne just missä se kulutus on suurinta ja vaikutus niistä hinnoista ehkä se merkittävin ja just nimenomaan, että ne oli väliaikaisia, koska nyt alkaa tilanne helpottaa, että niitä ei tarvita enää. Mutta ehkä siihen kysymykseen, että siitä niin kuin uudestaan niin kuin normaalissa sähkömarkkinoilla, että jos lähdetään sieltä tariffimaailmasta, niin sulla oli yksi hinta. Saattaa olla yöllä eri hinta kuin päivällä. Nyt me mennään enemmän tähän, niin kuin ensiksi tuli markkinat ja nyt tulee niin kuin uusiutuva energiamarkkinat. Eli meillä on sitä halpaa tuotantoa, niin kuin Ville sanoi, että uusiutuva on se kaikkein halvin tällä hetkellä. Niin ne hetket, kun on uusiutuvaa paljon, niin silloin sähkö on halpaa. Ja sitten taas sitten, kun ei ole tuulinen päivä eikä ole aurinkoa, niin silloin hinnat on korkeammat. Eli tulevaisuuden niin kuin olettama on, että sähkön niin kuin hinta tulee heilumaan. Se hintataso itsessään keskiarvo, mä en usko, että se on, niin kuin tulee olemaan mikään kova, vaan se tulee olla hyvin kilpailukykyinen ja edukas. Mutta on vaan niitä hetkiä, että milloin hinta tulee piikkaamaan, tulee olemaan kova hinta. Ja sitten on niin kuin tärkeää. Ja itse, jos ajattelee niin kuin taas loppukuluttajan näkökulmaa, mulla on maalämpö lämmitetty talo, ja toi sauna, sähkösauna, niin kyllä mä käytännössä katson sitten, jos on niin kalliit tunnit, niin en mä lämmitä saunaa. Mä laitan tiskaria päälle, en laita pesukonetta päälle. Voi olla, että mä olen pumpukin pois päälle niiltä tunneilta. Ja tämä on taas niinku sitä niinku uutta normaalia, mihin me ollaan menossa. Se ei ole huomenna, eikä se ole yli huomenna, mutta tähän me ollaan niinku menossa. Ja mä uskon, että jos ajatellaan jotain niinku laitteita, kodin koneitakin, nekin rupeaa muuttuu. Että siis tulevaisuudessa koneissa niin sulla on se niin kuin, ja äly on siellä jo valmiina, ei tarvitse ihmisiä enää niin kuin reagoida. Että tähän me ollaan muska, että me ollaan menossa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, että se tulee olemaan se muutos, että jos sä et halua joustaa sitä kysyntää, niin sulla on sitten edelleenkin niitä pitkiä sähkösopimuksia mahdollisuus saada, mutta tavallaan siitä, että oot aktiivinen, niin siitä sua tullaan tulevaisuudessa palkitsemaan enemmän, että sä ohjaat sitä omaa kulutusta, kun hintavaihtelu väistämättä uusiutuvien mukaan tulee lisäämään. Ja tää on niin kuin hyvä, mitä Aleksikin sanoi, että keskiarvo on se tärkein suurimmalle osalle kansaa, jos et ohjaa sitä kulutusta, niin se ei tule nouseen eikä ehkä laskeen jonkun verran. Mutta se, että se sähkön hintaheilunta tulee kasvamaan ja se pitäisi ajatella, että Suomessakin on ollut tapana, että jos hinta käy 1000 eurossa, niin se on Hesarin sivulla välittömästi ja aina unohtuu miettiä se, että no okei, se ei nostanut sitä keskiarvoa edelleenkään mihinkään, että sähkö on edelleen halpaa. Että se meidän pitäisi muuttaa se ajattelutapa ihan täysin erilaiseksi, että jos on 1 tunti kallisinta, niin se on investointisignaali tai se on kysynnän joustosignaali. Mm. Ja näitä me tullaan väistämättä näkemään ja siihen ihmisten täytyy varautua, jos he haluavat tavallaan saada sen kaikista mahdollisimman halvan sähkön sinne kotiinsa. Niin silloin täytyy mennä spottisopimukseen ja olla valmis ohjaamaan sitä kulutusta. Tähän kysymykseen vastaus saattaa nimenomaan olla hintakeskiarvo, mutta yksi semmoinen argumentti, mitä kuulee ihmisiltä, jotka on skeptisiä tätä maailmaa kohtaan, on se, että uusiutuvat, etenkin tuuli ja aurinko, tuottaa vähemmän juuri silloin, kun sitä tarvitaan eniten, eli kylmillä säillä. Mitä te mieltä te olette siitä? No mä oon kyllä nähnyt niitä tilastojakin jonkun verran ja se ei, itse väite ei pidä ihan täysin paikkaansa. Okay. Kyllä silloin talvellakin tuulee aurinkovoimaa Suomessa tietenkin talvella on vähemmän. Ja tavallaan ehkä se mun mielestä on aika olennaista, että me arvioidaan puolivalmista systeemiä. Eli kun me menemme siihen toivon mukaan ihan 100-prosenttiseen uusiutuvaan voimajärjestelmään tässä lähiaikoina vuosikymmenen päässä, toivon mukaan jopa jo,
niin silloin sitä tuulta täytyy esimerkiksi olla Suomessa vielä, sanoisin, että 6-10 kertaa siihen sen verran, mitä meillä tänä päivänä on. Eli meillä ei ole sitä tuulta vielä tarpeeksi, että me voitaisiin elää tuota sen tuulivoiman varassa myös silloin niinä päivinä, kun tuulee keskimääräisesti tai tuulee vähän vähemmän. Ja toki sitten se ei se tuuli ja aurinko riitä yksistään, vaan sit täytyy rakentaa tämä balansointi ja siihen akkuenergia on, tai akkuteknologia on se ensimmäinen, mitä kannattaa rakentaa. Ja sitten tullaan tarvitsemaan myös myöhemmässä vaiheessa tämmöisiä pitemmän aikavälin energiavarastoja, missä vety voi toimia esimerkiksi teknologiana. Okei, jännä. Noista me puhutaan kohta. Akku ja vety. Ennen sitä, jos vielä puhutaan vähän hinnoista ja markkinoista, niin eikö vaan, että nytten, siis Suomen energiahinta on tosi alhainen Euroopan tasolla, eikö vaan? Kyllä. Siis kyllä. Hyvin, top 3. Joo, ja se on ollut pitkään siellä. Joo. Ja oli myös viime talvena kriisistä huolimatta ihan siellä halvimmassa päässä. Joo, siis mä puhuin muun muassa yhden kaverin kanssa, joka asuu tämän hollantilaisen kaverin kanssa, ja puhuttiin vaan sähkölaskuista, ja siis se oli joku 10-kertainen verrattuna niihin suomalaisiin sähkölaskuihin, josta täällä valmiiksi jo kauhisteltiin. Se oli joku 10-kertainen lasku siellä. Toki täällä sitten pohjoisessa, varsinkin Pohjois-Suomessa, kun lämmitystä tarvitsee vähän eri määrän kuin siellä Keski-Euroopassa, niin sitten se voi tavallaan absoluuttiset summat ollaan aika suuria, vaikka se yksikköhinta onkin vähän pienempi. Kyllä. Mutta niin, jos Suomessa, okei, sanokaa, jos tässä on joku oletus, joka on virheellinen, mutta tämä olisi mun kysymys. Että jos Suomessa on nyt jo näin alhaiset energian hinnat, ja Suomessa ei ole vielä kuitenkaan jostain syystä, tai niin kuin te väittämässä, että täällä ei ole vielä rakennettu tarpeeksi tuulivoimaa, niin minkälainen investointisignaali se on? Mikä siellä on osoittamassa sitä, että tänne pitää rakentaa sitä tuulivoimaa lisää, jos hinnat on nyt jo niin matalat? No kyllähän siellä edelleen on tavallaan signaalia ja hinnat ei ole vielä ihan nollassa, niin pystyy tekemään edelleen aurinkoinvestointeja. Toki se kysymys on, että kuinka kauan se säilyy, koska ihan niin kuin markkinateorian mukaan ne hinnat kyllä tulee laskemaan jatkuvasti sitä mukaan, mitä me laitetaan tuulta ja aurinkoa sinne lisää, ja tulee näitä nollahintoja niille ajoille tai jopa negatiivisia hintoja, kun tuulee paljon. Niin sehän alkaa syömään totta kai sitä tuulivoimahankkeen kannattavuutta. Siellä toki sitten, jos illan hinnat esimerkiksi säilyy korkealla, niin sitten kannattaakin ehkä rakentaa aurinkoa ja akkua ja siirtää se päivällä tuotettu aurinkoenergia illalle ja saada siitä parempi hinta silloin iltatunteina, mikä taas toimii se markkinahinta investointisignaalina, että minkälaista investointia sun kannattaa tehdä. Mutta tosiaan siellä niinkö pitkällä tähtäimellä voi tulla haasteita kyllä sen suhteen, että jos Suomeen ei saada esimerkiksi sähkön kulutusta lisää, että ne hinnat alkaa painuun alaspäin, niin sitten voidaan nähdä hetkiä, milloin investointinopeus alkaa hidastua. Oletko samaa mieltä? Kyllä, mä ehkä ne ottaisin tämän sähkön käyttöpuolen vielä esille, eli että tavoitteena EU:ssa ja Suomessa ja niin kuin globaalistikin osittain niin on tavoite mennä niin kuin uusiutuvan yhteiskuntaan, eli luovutaan kokonaan fossiilista polttoaineista. Ja se tarkoittaa isoja muutoksia liikenteelle ja teollisuudelle. Ja sitä kautta, ja nykyinen niin kuin näkymys on se, että se fossiilinen energia, niin se korvataan sähköllä pääosin. Niin sitä kautta sähkön niin kuin kulutus tulee tarvitsemaan, niin kuin lisääntymään, joka tekee sen, että niin kuin sähkölle tulee tarvetta. Ja se luontaisesti tuo niin kuin tarvetta tehdä investointeja. Eli se on niin kuin kysynnän tarvan tasapaino, mutta on Villen kanssa samaa mieltä, että totta kai sitten, kun tulee enemmän ja enemmän uusiutuvaa energiaa, niin silloin vaikutusta hintaan. Ja sitten jossain vaiheessa on se, että nyt ei enää kannata investoida, niin sitten investoinnit pysähtyväksi aikaa. Sitten, että jos kulutus kasvaa taas, hinnat vähän nousee, sitten tulee taas uusi investointi. Että se on tämmöinen balansoiva järjestelmä kuitenkin. Joo. Mikä meillä oli jakso, jossa puhuttiin siitä, että Suomesta voisi tulla nettoviejä. Ja sitten toinen vaihtoehto, mikä on esitetty, on se, että tänne vaan
tänne houkuteltaisiin lisää teollisuutta, siksi että meillä on halpaa puhdasta energiaa. Minkälaisena te näette semmoisen niin kuin tulevaisuuden vision Suomesta? Mihin tätä kaikkea sähköä voisi käyttää ja luoda sille uutta, luoda sille sähkölle uutta kysyntää täällä Suomessa? Joo, toi on erittäin hyvä kysymys ja mä näen, että niille tunneille, kun alkaa tuulivoimaa olemaan paljon, niin me ollaan hyvin äkkiä siellä nettoviejä tilanteessa ja kun katsoo ennusteita, kuinka paljon sitä tuulivoimaa tulee lisää, niin seuraavan muutaman vuoden aikana taas tullaan tuplaamaan tuulivoimakapasiteetti, että sitä tulee ja Suomelle se on strateginen resurssi, että meillä on tuulta ja meillä on tilaa, mihin rakentaa sitä tuulivoimaa. Ja meillä on suhteellisen inhimillinen luvitusprosessi, missä otetaan tietenkin tärkeät asiat huomioon, mutta on mahdollisuutta ja kun on sitä maata, niin rakentaa vielä lisää. Ja tämä alkaa olemaan aika poikkeuksellista jo niin kuin Eurooppa-tasolla, että monessa maassa ei vaan pysty oikein rakentamaan enää sitä tuulivoimaa. Niin silloin meille tulee se mahdollisuus, että me voidaan viedä sitä halpaa tuulivoimaa myös muualle ja tehdä sillä rahaa. Mutta kyllä mä sanoisin, että lähtökohtaisesti parempi vaihtoehto Suomen kansantalouden kannalta olisi, että sitä halpaa sähköä jalostettaisiin eteenpäin. Ja siinä toki vety on yksi vaihtoehto. Se pitää toki sitten konvertoida muiksi synteettiseksi polttoaineeksi jalostaa eteenpäin, jos sitä halutaan viedä Eurooppaan, mikä varmasti tulee. Mitä toi siis tarkoittaa käytännössä? Eli halvalla sähköllä sulla on elektrolyyseri, sit sä tarvitset biolaitoksesta CO2, ja kun sä yhdistät nämä keskenään metanisointiprosessissa, niin sä saat esimerkiksi synteettistä metania, joka on siis synteettistä maakaasua, mitä voi käyttää sitten, tai sitä tullaan ensimmäisenä käyttää liikenteessä, raskaassa liikenteessä. Meillä on kaasurekkoja jo tänä päivänä liikenteessä, niin siellä ne pystytään puhdistamaan saman tien sillä, että vaihdetaan se polttoaine synteettisesti tehdyksi. Ja siihen vaaditaan valtavia määriä lisää tuulivoimaa sen meidän kasvavan sähkönkulutuksen päälle. Ja sitten jos on kaasumuodossa, niin meillähän on jo kaasulaivoja olemassa, millä niitä pystytään sitten kuljettamaan muuallekin, missä ei voida. Esimerkiksi Keski-Euroopassa ei ole samanlaista mahdollisuutta rakentaa niin paljon tuulivoimaa, että voitaisiin tehdä sitä synteettistä polttoainetta kotimaassa. Kyllä. Ja mä niin kuin ehkä tuohon vielä jatkan siihen, että mitä korkeamman jalostusasteen tuote, mitä kotimaassa tehdään, sitä viedään, niin silloin se lisäarvo jää Suomeen. Että mieluummin mitä parempaa tuotetta, että se CO2-vapaata terästä tai miksei vaikka Teslojen tulevaisuudessa. Jollain tavalla niin kuin tehdään jotakin tuotetta, vaikka akkuja. Akkuprosessi, tekoprosessi vaatii paljon sähköä. Tehdään niitä akkuja vaikka. Et silloin vielä sitä työvoimaa, tulee työvoimaa tarvetta Suomeen ja tulee yhteiskunta lisää niin kuin rahaa. Et kyllähän se näin on, että jos mietitään niin kuin historiaa, mikä on niin kuin Venäjän rooli, niin sehän tuottaa niin kuin raaka-aineita. Jolloin muut maat pystyy sitten jalostamaan ja tekemään siellä sitä lisäarvoa. Tärkeet, niin kuin kyllä mä lähtisin, että tuonne Arkadian maille kun katsoo, niin että pitäisi olla insentiivi Suomeen tuoda se teollisuus tai uusiutuvan energiaa käyttävä teollisuus, jolloin yhteiskunta taas voi paremmin Suomessa. Ja tavallaan eihän tämä ole mitään uutta meille, että me ollaan aikaisempina vuosikymmeninä halvan sähkö ja metsäansiosta saatu valtava metsäteollisuus, halvan sähkön ansiosta valtava metalliteollisuus tänne maahan, että nyt tavallaan muistella sieltä, mitä tehtiin oikein niihin aikoihin, niin nyt olisi tavallaan oikea aika iskeä uudestaan, että koska meillä se uusi resurssi tulee olemaan se puhdas sähkö ja toki halpa puhdas sähkö. Aikaisemmin riitti, että se on halpaa se sähkö. Nyt Suomella on se todella ainutlaatuinen valttikortti, että meillä on mahdollisuus rakentaa halpaa ja puhdasta sähköä. Yes, based vihreä siirtymä, hyvä me. Kyllä. Jep. semmoinen, vielä yksi juttu oli vaan kysymys. Tai itse asiassa tulee vielä muutamia varmaan. No niin. Tämmöinen niin kuin, meidänkin videoihin kommentoidaan paljon negatiivisesti siitä. Paljon niistä niin kuin vastalauseista aika subjektiivisia liittyen esimerkiksi siihen niin kuin maisemahaittaan, mikä tulee
tuulivoimasta. Ja mä haluaisin vaan kysyä siitä, että miksi me ei tänne voida? Mä asun Lauttasaaressa ja mä kävin näistä rantaraittia pitkään aika usein. Ja mä muistan, siitä tuli mieleen siis, kun mä asuin Köpiksessä ja mä menin välillä sinne Aamarin rantaan, Aamarstrandiin, missä näkyy Juutirauman silta, menee Malmöön. Ja siis kauniin siis on semmoinen, niin onhan se merta siis, semmoinen iso niin kuin aukeama ja siellä menee veneitä ja sitten siellä on iso semmoinen tuulivoimapuisto vieressä. Mielestäni ihan törkeän siistin näköinen. Kun taas siis täysin subjektiivinen kokemus, se on vaan mun mielipide. Mun mielestä näyttää ihan sikasiisteiltä. Miksi niitä ei voisi olla täällä Helsingissä, esimerkiksi tuossa niin kuin merenrannassa tai jonkun, ei nyt ehkä jonkun niin kuin uimarannan vieressä, mutta siis jossain niin kuin, kuitenkin, sille, että sinne olisi näkyvillä. Ei haittaisi mua ollenkaan. Miksi ei enemmän täällä? No jos miettii niin kuin ehkä pilkon tämän kysymykseen kahtia, että ensin niin kuin että miksei Helsingin lähelle niin kuin maahan rakenneta tai maalle rakenneta. Et siis tuulivoimapuistot on isoja, siis ne on oikeasti, ne vaatii paljon tilaa. Ja sitä kautta sitten pääkaupunkiseudulla, niin tänne mieluummin rakennetaan asuntoja kuin tuulimyllyjä, koska tuulimyllyt ne vaatii paljon vaan tilaa. Että sinänsä se vaatii niin kuin paljon niin kuin maa-alaa, että voidaan tehdä isoja puistoja. Niin kuin Ville sanoi, että meillä Suomessa löytyy hyvin niin kuin maa-alueet, mihin voidaan rakentaa tuulipuistoja. Niin toisin kuin Keski-Euroopassa, missä niin kuin katsoo, kun se jossain Saksassa on niin kuin kylä, niin ei siellä ole kauheasti enää lääniä niin kuin väliin, mihin rakentaa. Niin sitä kautta vaaditaan sitä lääniä ja sitä kautta ne rakennetaan kyllä kauemmas niin kuin näistä kasvukeskuksista. Mutta sitten jos me mennään niin kuin merelle, niin merihän on mielenkiintoinen asia, että esimerkiksi Saksa ja Tanska on todella voimakkaasti niin kuin puskemassa ja kehittämässä niin kuin merituulivoimaa, koska niin kuin syystä, että niiden maa-alueet alkaa olla käytetty, että siellä ei ole enää sitä potentiaalia, niin seuraavaksi katsotaan we look for sea, ja katsotaan, että missä on niin kuin seuraava paikka, mihin voidaan rakentaa, että siksi ne menee niin kuin merelle. Ja tällä hetkellä kuitenkin investointikustannukset sinne merelle on niin kuin tosi paljon isommat, että se on vaan kalliimpaa. Ja sitten puhutaan taas siitä, että Suomen teollisuus halpa sähkö, ja siellä se on niin kuin se tavoite, niin tässä nykyhetkenä nykyteknologialla, niin merituulivoima ei ole vielä kilpailukykyinen maatuulivoiman kanssa. Et sitä kautta niin kyllä ne kannattaa niin kuin maalle rakentaa, koska se on vaan taas halvempaa. Sitten meillä on halvempaa sähköä Suomessa. Ja se on hyvä muistaa, että tähän puhuttiin siitä Suomen kilpailukyvystä, että jos Suomea aletaan tekemään merituulivoimaa, hankalat jääolot, täällä on ehkä nyt sinänsä vähän matalammat vedet, mikä on etu, mutta lähtökohtaisesti emme saada kilpailukykyä Keski-Eurooppaan verrattuna sillä merituulilla, koska ne rakentaa sitä samanlaista merituulivoimaa siellä. Mutta se meidän etu on nimenomaan, että me pystytään rakentamaan maalle sitä tuulivoimaa, mikä on halvempaa kuin se merituulivoima. Fair enough. Selvä. Mutta muuten mä kylottaisin sen tänne. Muuten mä kylottaisin. Mutta täytyy myöntää, se on hieno noin siellä Tanska, Köpiksellä, on semmoisessa kaaressa. Ne on upean näköiset, vaikka ne onkin vanhoja pieniä tuulimyllyjä, mutta ne on kyllä kauniin näköisiä. On. Siis semmoinen niin kuin symboli tämmöisestä uudesta maailmasta, puhdasta energiaa, jolla me rakennetaan tätä niin kuin sivilisaatio eteenpäin. Jotenkin niin, paitsi ne näyttää hienoa tämmöistä valkoista propellit. En mä tiedä, mutta tämä on vaan niin kuin mielipide. Se varmaan vaatii vähän ihmisten mindsettien muuttumistakin tässä niin pitkällä aikajänteellä. Ymmärrän toki, että nämä on tosi henkilökohtaisia kysymyksiä, mutta kyllähän tuo niin keskellä Helsinkiin savuttava voimalaitos, niin sekin on hyväksytty jossain vaiheessa. Ja nyt kun tehdäänkin tuulivoimaa, niin sitä ei tarvita enää. Et kyllä tässä, niin kuin, jos jonnekin tulee tuulivoimaa, ja itsekin ei mua häiritse se, että maisemassa on tuulivoimaa, se näyttää modernilta, niin sillä saadaan jotain muuta pahaa sitten poistettua tästä maailmasta. Kyllä, just niin. Okei. Tämä saattaa olla ehkä vähän keinotekoinen debatti, mutta tästä kuitenkin debatoidaan. Näiden välillä näistä kiistellään, että mikä pitäisi olla meidän pitkän aikavälin investointi. Tuulivoima vai ydinvoima? Mulla on viimekin saatu Olkiluoto käyntiin ja kiitos siitä. Se on niin kuin iso apu meillä maana. Eikö yksi toinen tai jopa 12 semmoista auttaisi ihan sika paljon, ratkaisisi kaikki meidän ongelmat? Ei tarvitsisi niinku stressata, että milloin tuulee ja milloin ei. Ja ei tarvitsisi stressata sitä, että nämä näyttää rumilta ja bla bla bla. Mitä mieltä? Joo, se on mielenkiintoinen kysymys ja herättää voimakkaita tunteita ilman muuta suuntaan ja toiseen. Ja no ensinnäkin se, että meillä on nyt Olkiluoto 3 ja meillä on muita ydinvoimaloita, niin ne olemassa olevat ydinvoimalat, niin nehän nyt kannattaa pitää päällä ja niistä saadaan suht järkevän hintaista sähköä.
vakaasti 24/7. Mutta sitten jos aletaan puhumaan siitä, että rakennetaan se uusi ydinvoimala, niin aletaan puhumaan äkkiä 15 miljardin investoinnista ja kestää se rakentaminen 6 vuotta ehkä paperilla. Todellisuudessa kukaan ei tiedä, kauan se rakentaminen kestää. Pidempää kuin länsimetro selkeästi. Joo. Ja tavallaan vaikka se saataisiin rakennettuukin, niin jos laittaa paperille ja analysoi sen, että jos laitettaisiin tuulivoima, aurinkovoima, akut ja nämä elektrolyyserit ja polttokennot tekemään yhteistyössä uusiutuvana portfoliona tasasta 24/7 sähköä, niin se on vaan halvempaa kuin sen ydinvoiman rakentaminen. Ja puhutaan noin 20% säästöstä. Ja tämä on niinkö analysoitu vielä niin, että se tuuliportfolio laitetaan niinkö kaikista epäkilpailukykyisimpään asemaan pakottamalla se täysin 24/7 baseload-ajoon, niin siitä huolimatta se on 20% suunnilleen halvempaa kuin se uuden ydinvoiman rakentaminen. Et meidän täytyy olla valmiita maksamaan priimio, merkittävä priimio, jos me halutaan uutta ydinvoimalaa ja sitten ehkä kysytään, että miksi, jos sä pystyt tekemään tuulella, auringolla, akuilla ja vedyillä yhtä luotettavaa sähköä. Okei. Mites sitten, moni puhuu energiaomavaraisuudesta. No ehkä eka kysymys on se, että onko se niin kuin, mitä meidän pitäisi niin kuin kontekstualisoida tämä käsite? Onko se niin kuin oikeasti loppujen lopuksi niin tärkeää, että me ollaan absoluuttisen omavaraisia joka sekunti? Ja sitten ehkä toisena se, että kummalla, että miten tämä omavaraisuus saavutetaan kummallakin vaihtoehdolla? No se, että tavallaan kyllähän meidän nyt pitäisi pystyä tässä omavaraisuudessa varmaan nyt vähintäänkin Pohjoismaihin luottamaan, että se, että jos rakennetaan tuplasysteemiä jokaiseen maahan erikseen, niin se ei ole kauhean kannattavaa niille ekstriimitilanteita varten. Mutta sitten taas siihen liittyen, mitä puhuttiin, että meillä on se resurssi rakentaa niitä tuulivoimaa merkittävä määrä, niin me tullaan olemaan kyllä itse asiassa Suomena hyvin pian energiaomavarainen, kunhan me huolehditaan myös, että sinne balansointiin tehdään jonkun verran investointeja. Tässä muuten hauska katsoa, että tämä liikkuu välillä tämä lista, mutta siis Olkiluoto 3 on maailman 8. kallein rakennus. Joo. Joka on ihan käsittämätöntä. Kyllä. Mutta siis kaikki muutkin tässä listassa on tämä Mekan iso moskeija, joka on niin kuin maan kallein, mutta sitten tokaksi kallein ydinvoimala, kolmanneksi kallein ydinvoimala, neljänneksi kallein ydinvoimala, viinneksi kalleen ydinvoimala. Kaikki näistä ydinvoimaloita. Onhan törkeän kalliita. Ai niin, ja sitten muuten hauska fun fact. Toi tripla on siellä aika korkealla. Tripla on yhtä kallis kuin Burj Khalifa. Okei. Kyllä. Miettikää sitä. No, mielenkiintoinen. Okay. Dubaissa saa aikaiseksi maailman korkeamman rakennuksen Pasilassa. Saa ainakin monta kerrosta parkkihalliin maalle. Kyllä. Mutta tämä lista on myös tosi hauska. Täältä löytää kaikenlaista. Mä ehkä tuohon ydinvoima-asiaan vielä palaisin sen verran, että nyt puhutaan paljon näistä niin kuin modulaarista pienestä ydinvoimaloista. Ja mun mielestä sehän on niin kuin sinänsä mielenkiintoinen niin kuin mahdollisuus, mutta haaste siinä on, että se on jotain tulevaisuutta. Se ei ole tämän päivän teknologiaa ja kuitenkin meidän pitäisi niin kuin tänään tehdä uusiutuva järjestelmä. Me tarvitaan se, että sähkö tänään. Niin kuin 10 vuoden päästä tilanne on toinen, mutta me tarvitaan se nyt. Meillä ei ole varaa odottaa 10 vuotta. Modulaariset ydinvoimalat pienet, se tulee tulevaisuudessa, jos tulee, mutta se ei auta nyt. Ja sen takia minusta on tärkeää se, että me lähdetään oikeasti tekemään nyt sitä uusiutuvaa järjestelmää. Me nyt tehdään niitä investointeja, niinhän me tehdäänkin. Tällä hetkellä tuulivoima on se halvin niin kuin Suomessa ja siksi kaikki uudet investoinnit päätökset on tuulivoimaa käytännössä. Joo. Ja sitten puhutaan toki, että sitä modulaarista ydinvoimaa niin kaukolämpökäyttöön, se voi olla ehkä ratkaisu 2040, mutta täällä Suomessakin pitäisi olla 2035 jo hiilineutraali, niin se tulee vaan liian myöhään. Ja sitten täytyy miettiä, että meillä on kuitenkin todella kilpailukykyisiä teknologioita, että tehdään halpaa tuulisähköä ja hyödynnetään lämpöpumpputeknologiaa muun muassa, että saadaan sitten se lämpö tuotettua myös. Elektrolyysereistä tulee, kun tämä vetytalous saadaan käyntiin, niin sieltä tulee hukkalämpöä, häviöitä, mitkä voidaan hyödyntää kaukolämmössä. Just niin, okei. Datacenterit ihan varmasti kasvaa myös.
nopea vaan, koska FutuCastissa meitä kiinnostaa faktat. Burj Khalifa on kyllä vähän kalliimpi kuin Tripla, mutta ei paljon. Ei paljon. But anyway. Mitäs sitten noi akut? Koska ne on kuitenkin oleellinen osa tota uusiutuvaa koria. Meidän pitää jollain tavalla pystyä varastoimaan niitä. Paljon puhutaan myös säätövoimasta, kun puhutaan uusiutuvista ennalta arvaamattomista energiamuodoista. Niin missä se teknologia sitten on tällä hetkellä? Joo, no sanotaanko näin, että se menee ihan loogisessa järjestyksessä tämä vihreä siirtymä, että ensin sä rakennat sitä tuulta ja aurinkoa, että sä saat sitä vihreitä sähköä. Sitten tulee seuraavaksi se haaste, että ei nyt tuule ja paista aina, mistä tyypillisesti valitetaan, mutta siihenkin on teknologiset ratkaisut olemassa ja siihen tämä akkuteknologia on oiva apu. Ja tällä akkuteknologialla käytännössä pääasiassa pystytään tekemään kahta eri käyttötarkoitusta siellä sähköverkossa. Ensin tulee tämmöiset niin kuin reservimarkkinoille suunnatut akut, mitkä on yleensä 15 minuutista yhteen tuntiin se energiavarasto. Ja sitä hyödynnetään siihen, että saadaan balansointua sekunti, millisekuntitasolla Suomen sähkön kulutus ja tuotanto vastaamaan toisiaan, koska sähköä ilman akkuja ei pysty varastoimaan, niin silloin kulutuksen ja tuotannon täytyy olla joka sekunti balanssissa. Ja tähän käytetään näitä niin kuin ensimmäisiä akkuja, minkä myös Taaleri Energia on just päättänyt investoida ensimmäisen tuonne Lempäälään Tampereen suunnalle. Mutta sitten kun mennään tässä siirtymässä eteenpäin, niin sitten tulee tämmöiset pitemmät akkuvarastot, aletaan puhumaan tunneista ja silloin aletaan sitä uusiutuvaa oikeasti balansoimaan ja siirtämään sieltä tunneilta, milloin on paljon uusiutuvaa, niin sinne halvemmille tunneille, milloin ei ole uusiutuvaa niin paljon tarjolla. Ja sitä kautta pystytään rakentamaan sitten taas lisää sitä uusiutuvaa, ettei tavallaan niinkö ole liikaa sitä tuotantoa sillä hyvinä tuuli- ja aurinkotunteina, vaan ne saadaan siirrettyä sitten niille tunneille, kun sitä ei ole niin paljon tarjolla. Ja tätä pystyy tekemään nykyään jo ihan kustannustehokkaasti. Joo, no tämä reservimarkkinoille suunnatut akut, tämä sekuntipeli, niin se on lähestulkoon kaikkialla Euroopassa ainakin alkaa olemaan kannattavaa tehdä. Se, että päästäisiin näihin pitempiin useamman tunnin akkuihin ja oikeasti siirtää sitä tuuli- ja aurinkovoimaa, niin se tyypillisesti tarkoittaa sitä, että meillä täytyy olla lähes 50% maan sähköstä tuotettu tuulella ja auringolla, että se alkaa tulemaan kannattavaksi. Siinä ei olla kovin monessa paikkaa Euroopassa vielä siinä pisteessä, mutta sitten Yhdysvalloissa, Australiassa näitä on rakennettu jo aika paljon ja merkittäviä määriä näitä isoja akkuja. Yksi sellainen kulma niin kuin teknologian näkökulmasta, että akuthan on kehittynyt ihan niin kuin äärettömän paljon tässä viimeisten vuosien aikana. Ensin kännykät ajoi akkuteollisuuden kehittymistä ja sitten tuli sähköautot ja ne kehittyy koko ajan. Ja sitä kautta uskon, että kyllä niin kuin uusia teknologiaa tulee ja kustannukset laskee ja se taas tuo sitten, että tulevaisuudessa niin kuin pienemmilläkin hintavaihtelulla voidaan rakentaa akku. Et koko ajan se kehittyy. Sama se on tuulivoimalla, että koko ajan kasvaa ja ne on isompia ja ne on kustannustehokkaampia. Että näin se on. Kehitys kehittyy. Teknologia kehittyy ja tavallaan tällä hetkellä, miksei niitä investointeja tulee vielä, niin markkinat ei anna tarpeeksi voimakasta signaalia, eli tarvitaan lisää tuulta ja aurinkoa, ja joissain maissa on myös sit päädytty siihen ratkaisuun, että me halutaan sitä huoltovarmuusnäkökulmasta myös niitä akkuja sinne järjestelmään, niin on tehty tämmöisiä kapasiteettihuutokauppoja. Esimerkiksi Briteissä, Italiassa, Kreikka suunnittelee tällä hetkellä, että varmistetaan, että saadaan sitä balansoivaa ja siirtävää kapasiteettia sinne järjestelmään, koska se tulee kuitenkin viime kädessä halventaan sähkön hintaa siinä maassa. Puhuit tuosta, tai itse asiassa sä puhuit siitä 35 tavoitteesta. Joo. Mitkä edellytykset meillä on saavuttaa se? Ja kuinka niin kuin johdonmukainen se on Suomen muiden tavoitteiden kanssa? Voisiko jopa sanoa, että se on yksi kilpailuetu meille? No kyllä, mä oon lähtökohtaisesti aina optimisti tämmöisiin tulevaisuuteen liittyvissä jutuissa ja tyypillisesti totean sanoa, että ainoa varma asia tulevaisuudessa on, että ennustaa sen muutoksen nopeuden liian
hitaaksi, niin luotetaan nyt. Et saavutettaessa 2035 tavoite, mä uskon, että tuuli- ja aurinkovoiman osalta se ei varmaan jää siitä kiinni, että sitä on tulossa niin paljon. Mutta se, että tavallaan saadaanko ne hankalimmatkin tunnit täytettyä uusiutuvalla sähköllä, että se voi olla se haastavampi, minne tarvitaan sitten merkittäviä investointeja, mutta varmasti ainakin semmoinen 90% uusiutuva järjestelmä ihan varmasti saavutetaan 2035 mennessä. Mm. Ja Suomi on aika pitkällä jo, niin kuin sanoin, että et me ollaan tehty jo paljon uusiutuvia investointeja, kun me järjestetään. Sähköjärjestelmä on hyvin uusiutuva jo tällä hetkellä. Mm. Ja siinäkin on hyvä muistaa, että me ei makseta mitään priimiota siitä siirtymästä. Se tapahtuu täysin markkinaehtoisesti. Toki silloin ihan alkuvuosina on ollut feedin tariffia, millä on saatu tämä teollisuus liikkeelle ja sitä on ollut kaikissa maissa suurin piirtein, mutta siitä aika on jättänyt. Nyt ollaan ihan markkinaehtoisesti, tulee koko ajan lisää ja tämän vetytalouden myötä toivon mukaan tämä vaan niin kuin kiihtyy. Tämä on varmaan ihan hyvä sanoa, koska varmaan moni edelleen luulee, eikö vaan, että tuulivoimaa rakennetaan vaan jollain tukiaisilla. Ei, se ei missään nimessä pidä paikkaansa. Et tuulivoima, aurinkovoima tulee täysin markkinaehtoisesti ja joka ikinen uusi voimala, mitä rakennetaan, niin se tulee laskemaan Suomen sähköhintaa. Hmm. Et jos ajattelee, että kun sähkön tarve Suomessa on lisääntyy koko ajan, niin se halvin tuotantomuoto tulee vapailla markkinoilla ja se on nimenomaan uusiutuva energia. Hmm. Ja puhutaan tavallaan aika valtavasta mittakaavasta, että jos nyt mentäisiin uudestaan siihen viime talveen, kun meillä on Olkiluoto mukana ja tuulivoimaa merkittävästi enemmän, niin puhutaan, että se sähkön hinta ei olisi lähellekään noussut samalle tasolle kuin mitä se olisi ollut oli viime talvena. Eli me ollaan jo nyt suojauduttu näitä ulkopuolisia sokkeja vastaan sillä, että meillä on omaa tuulivoimaa. Hmm. Miten te katsotte maata, kun joku, sanotaan vaikka Saksa, joka nyt on ajamassa alas ydinvoimaansa ja korvaamalla sitä totta kai myös uusiutuvilla, mutta myös fossiilisilla tällä hetkellä. Mm. Onko se oikea suunta teidän mielestä? No se on heille ideologinen ja poliittinen kysymys. Sanoisin, että ajoitus ja järjestys on ainakin ehkä äärettömän huono, että ei ole saatu rakennettua sitä vihreää energiaa riittävästi, että se korvaisi välittömästi sen. Tai itse asiassa kyllähän siellä on vihreätä sähköä niin paljon, että se korvaa sen tuon ydinvoiman, mutta siellä on sitä hiiltä ollut aikaisemmin ja sitä on edelleen, niin se uusiutuva ei riitä korvaamaan sekä ydinvoimaa että hiilivoimaa. Et loogisessa järjestyksessä sä olisit ehkä alkanut korvaamaan sitä hiilivoimaa ensin kokonaan pois ja sitten vielä uusiutuvalla sen ydinvoiman ja sitten sulkenut sen ydinvoiman, mutta siellä tämä tuli ehkä niinkö hieman aikaisessa vaiheessa, sanotaanko näin. Itse näkee, että ydinvoima on niin kuin enemmän transitio ajan energiamuoto, että kun mennään sinne täysin uusiutuvaan tulevaisuudessa, niin sitten meillä ei ole enää ydinvoimaa, mutta se on taas niin kuin välissä tukemassa tätä järjestelmää, koska emme ole vielä valmiita siihen, että meillä on niin kuin 100% uusiutuva, niin siihen ydinvoima on ihan hyvä ja samaa mieltä, että poliittiset syyt ja Fukushima ajoi sen, että on pakka. He päätti sen, että nyt pitää ajaa ydinvoimat alas ja itse niin kuin näin jälkeen ajatellen olisin tehnyt toisinpäin, mutta tässä jälkeen on aina helppo huudella. Niin. Mut kyllä lähinnä jo näen, että ydinvoima on hyvä niin kuin siirtymäajan polttoaine, että kun ne on kerran tehty, käytetään se loppuun, koska se investointi, se kallis investointi, se on just se rakentaminen, niin kuin Olkiluoto 3 on niin hyvä esimerkki, että siis se rakentaminen on se, mikä maksaa. Ja kun ne on kerran maksettu, se on tehty, se on, kustannukset on käytetty, niin sen jälkeen käytetään sitä loppuun asti. Hmm. Veikkaatteko, että oli Suomen vika ydinvoimala investointi? Ainakin tuommoinen iso. Kyllä mä veikkaan ja ainakin sen mä osaan sanoa jo tiedoksi, että jos semmoinen rakennetaan, niin veronmaksajan rahaa tarttetaan sinne väliin. Että markkinaehtoisesti se ei tule. Okei. Kiinnostava ennustus. Jännää.
No mä vähän ehkä kysyn tämän jo, mutta mä kysyn ehkä sulta kanssa, Aleksi, yleisesti tästä niin kuin siirtymästä. Mitkä edellytykset meillä just nyt on sille, kuinka hyvin se menee ja I guess kans, että kuinka, miksi se on sun mielestä tärkeä asia? Jos unohdetaan nämä ilmastonmuutosjutut, totta kai se on tärkeää, mutta niin kuin, tässä me ollaan keskitytty mun mielestä enemmän niin kuin talouteen. Niin enemmän, tai no, voit totta kai sanoa ilmastosta, koska se on kuitenkin tärkeä asia. No niin, siis edellytykset musta meillä on, siis ihan siihen täysin niin kuin uusiutuvaa järjestelmää. Siihen meillä ei vielä ole teknologiaa. Niin kaikki asiat ei ole vielä kunnossa, mutta teknologia kehittyy kovaa vauhtia. Meillä tulee vihreät vedyt ja muut, mikä sitä auttaa siitä. Ja sitten ne tulee todennäköisesti ratkaisemaan paljon näitä haasteita, mitä nyt vielä on. Että kyllä meillä on niin kuin mahdollisuus tehdä hyvin suurelta osin uusiutuva järjestelmä. Ja jos ajatellaan sitä taas, raha kun on kuitenkin, me ollaan taarista ja me tehdään niin kuin uusiutuva energia on meidän niin kuin business. Niin uusiutuva energia kun on se halvin muoto tehdä sitä uutta energiaa ja akut on se tapa sitten balansoida, niin sen takia me ollaan siellä tekemässä niitä investointeja. Et kyllä mä niin kuin näen, että me ollaan niin hyvässä tilanteessa tällä hetkellä, että pitää vaan painaa. Pitää vaan puskea eteenpäin ja tehdä investointeja, tehdä tästä yhteiskunnasta uusiutuva. Sitten mitä me mennään näihin niin kuin jos hypätään pois niin kuin sähköpuolelta niin kuin vaikka liikennepolttoaineisiin, niin siellä on sit paljon kysymyksiä. Ja sen takia siellä sitten mennään, niin kuin, jos ajatellaan mitä tuulivoimalle tehtiin ja sitä tuettiin silloin 10 vuotta sitten, että saatiin se teollisuus, saatiin se niin kuin murroskäynti, että saatiin uusiutuvasta energiasta se halvin uusiutuva niin kuin tuotantomuoto, niin sama on tulossa nyt vedylle, että EUhan tukee ja eri valtiot niin kuin Euroopassa ja Jenkeissä tukee, että saadaan se vetytalous, jonka jälkeen mä uskon, että sekin on sitten taas hetken päästä, niin se on sitten se kilpaileva muoto. Vekat samaa. Kyllä, on samaa mieltä, että tämä on niin kuin ihan oikeassa järjestyksessä tehdään tätä siirtymää, että ensin pitää rakentaa sitä tuuli- ja aurinkovoimaa ja paljon. Niitä sitä pitää olla suunnilleen 3 kertaa Suomen huippukulutuksen verran, että sitä on riittävästi pelkästään siis sähkön kulutuksen kattamiseen. Sen jälkeen saa rakennat niitä akkuja, koska se on kuitenkin halvempaa teknologiaa kuin vety. Ja sillä sä saat siirrettyä päivän sisällä sitä sähköä niille tunneille, kun ei tuuli ja aurinko riitä. Ja sitten se viimeinen steppi sieltä, että päässään 90% uusiutuvasta 100% järjestelmään, niin sitten me tarttetaan tämä pidemmän aikavälin energiavarasto. Meillä tahtoo olla valitettavasti joka vuosi parin viikon jakso, jolloin ei oikein tuule eikä paista ollenkaan, niin silloin me tarvitaan jotain. Akut ei ole enää ratkaisu niin pitkään energiavarastointiin, mutta sitten nämä uusiutuvat polttoaineet on se oikea ratkaisu siihen. Eikö yksi toinen argumentti tuommoiselle niinku uusiutuvalle energiakannalle ole myös se, että mä oon nyt seurannut tätä sotaa ja kuumotellut sitä Zaporizhan ydinvoimalaa. Ja se, että niinku kuinka iso damage vaan tuollaisella yhden alueen vallotuksella voidaan tehdä, mahdollisesti jopa koko maan energiakannalle, niin siinäkin on yksi massiivinen etu, että meillä on niin kuin hajautettu energiajärjestelmä ympäri maan, jota ei voi vaan pommittaa. Joo. Kyllä. Jep. Loppukommentti vaan. meidän pitää varmaan laittaa tämä purkkiin tämä jakso, mutta kiitos suuresti vierailusta Aleksi ja Ville. Kiitos. Kiitoksia paljon. Miten teidän duuni jatkuu tästä? Mikä teidän niin kuin lähitulevaisuus miltä näyttää? No akkuinvestointeja, kun ollaan tekemässä, niin aktiivisesti tutkitaan toki Suomen markkinaa. Meillä on siellä Lempäälässä mahdollisuus laajentaa sitä omaa akkuvarastoa siellä. Jatkuvasti katsotaan uusia lokaatioita meidän tuulivoimaloiden yhteydessä. Meidän investointialue on kuitenkin sitten laajemmin Eurooppaa ja sitten Texasin markkina Yhdysvalloissa, niin siellä aktiivisesti etsitään akkuprojekteja ja kyllä varmaan tämän vuoden aikana seuraava investointipäätös saadaan tehdä. Nice. Joo, ja sitten jos niin kuin Taalerista miettii nyt niin kuin energiapuolen, eli Taalerin energian yksi kivijalka on, tai Taalerin yksi kivijalka on energia, jos tehdään näitä uusiutuvia investointeja, ja sitten sen lisäksi meillä on pääomarahasto ja sitten meillä on bioteollisuutta ja muuta, niin jatketaan mielenkiintoisilla alueilla, missä nähdään, että meillä on potentiaalia tehdä hyviä investointeja, niin sinne laitetaan rahaa. Joo, ja yritetään nimenomaan sillä rahalla saada tätä siirtymää tapahtumaan ja hyviä asioita maapallolla. Chillia. Kiitos. Kiitoksia paljon. Kiitos.
Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille, että seurasitte tätä jaksoa loppuun asti. Muistakaa tilata kanava, muistakaa kommentoida ja muistakaa arvostella meidät. Ja hei, nähdään ensi kerralla. Moi moi.